Potteri tässä terve. Pitkäaikaisen Niilo22 seuraajana olen harmissani siitä, että minulla ei ole enää aikaa seurata mestarin otteita ihan niin paljon kuin haluaisin. On työtä, on perhettä. Aika käy vähin, sille ei voi yhtään mitään. Mutta onneksi on Pauli Pottapään tapaisia ihmisiä, jotka tekevät meille kiireisille ihmisille Niilun seuraamista helppoa. Aina hänestä Highlights-kanavista ollaan vähän sitä mieltä, että nämä on toisten kontentin varastamista ja heidät pitäisi kivittää ja polttaa. No ei nyt ehkä ihan näin, mutta kuitenkin aina kuulee sora-ääniä välillä. Mutta on huomioita myös se, että näistä highlightsista huolimatta katson myös edelleen Niilo-videoita ihan samalla tavalla. Eli vaikka katsonkin näitä Niilo-koosteita, katson myös ihan samalla tavalla Niilon omia videoita. En ole siis vähentänyt Niilo-videoiden katselua vuodesta 07 pätkääkään. Mutta katsotaan myös mitä Pauli Pottapää on meille tarjonnut tällä kertaa. Jos et ole tilannut Pauli Pottapään kanavaa, niin tilaa ihmeessä luikauksella, koska nämä ovat oikeasti hyvin tehtyjä. Näissä on todella kattavasti kaikenlaisia tapahtumia Niilon viimeaikoisista videoista. Ei muuta kuin katsotaan. En ole ennakkoluuloton ikinä. Tossa mä huomasin Facebookin kautta, että on hyvä uutinen, että varusmiesten koulutusta pehmennetään. Tilalle muun muassa virtuaaliammuntaa. Kaikkihan nyt virtuaaliammuntaa osaa ihan saatanasti. Ai ai ai, kun mä en saada sitä ammuntua. Ai että ne tulee! Ja sitten tuli laukaus! Tää nyt kusitää mun pelaaminen. Ja hyvä, että Niila ei joutunut virtuaaliammuntaa ikinä. Meikäläisillä on hirveä lunssa vielä päällä tässä ja kurkku on kuiva kuin hangon keksi. Tai eikö kurkku kuin joku putous vai mikä nyt? Mikä? Mun Niagaran putous oli niin kuiva kurkku kuin Niagaran putous. Mut joo, kyllä tänään on vieläkin tää lunssa on perseestä. Mua rupee jo vituttaan tää lunssa. Ja sekin, no okei, keksi on kuiva, mutta en ole ikinä kuullut hangon keksiä käytettävän tuommoisessa lauseessa. Ja Niagaran putous on todennäköisesti maailman kuulu tästä kuivuudesta. Mutta jatketaan. Toivottavasti mä huomioisin niinku työkunnossa. Mä sen huomannut tuossa Walking Dead-sarjasta, että kyllä ne on niin eksyksissä nyt toi porukka tuossa. No niin eksyksissä. Se on mennyt ihan sekaisin koko porukka on ihan sekaisin. Kun Greek Crimesia ei ole enää. Greek. Ne on sekaisin. Palataan vähän Walking Deadin siinä mielessä, että sitä paskasarjaa ei ole voinut vuosiin katsoa. Mä muistan kun se alkoi ja mä olin ihan ihmeessä, että voiko tämä olla totta, että tämä vaikuttaa. Se oli miellyttävä ja mielenkiintoinen, mutta sitten meni muutama kausi eteenpäin ja se oli ihan yhtä paskaa. Sitten se oli ihan yhtä paskaa ja nyt se on vielä enemmän paskaa. Että näin, että taso on kyllä laskenut kuin lehmä häntä, ei voi kyllä niinku kehua. Greek Crimes. Katsotaan miten. Niin, en tiedä mitä kaverille kävi, eikö se jostain sillalla ollut ja pikkupamaus tapahtui. Mutta jatketaan. Alkanut lentsukin helpottaa, ei ole enää naamakat niin turvanneena. Nyt flunssa on selätetty. Jee. Se tästä ja kylläpä se on niin kuivaa ja märkää tuo ulkonään luikasta. Kuivaa, märkää luikasta. Ulkolämpötila sitten tästä. Sisällä on 17 astetta, vähän reilu. Plus 4. 4 astetta lämmintä, huhhuh. Rahat jäi ruinaan, kun rahaa ei saa ruinata. Ei saa kerjätä rahaa, niin sen takia mä en kerjää. Kun se laissa sanotaan, että rahaa ei saa kerjää. Päästään läskeistäkin eroon, kun kesä tulee. Ja mä odotan, että se kesä nyt tulis. Mä pääsisin pyöräilemään. Kun ei talvella voi pyöräillä yhtään. Mä en ole talvipyöräilijä. Vittu, joka päivä pyöräilen töihin. Toki matkaa reilu kilometri, ei muuta niin kuin pyörän selkäin sinne mitään nastarenkaitakaan tarvii. Näin. Ja kesää saat vähän odottaa, koska vielä on helmikuu, helmelevä helmikuu, niin kesään on vielä aikaa. Ja jatkuu. Pyöräily on
perseestä. Tänään on ollut koko ajan maha kuralla. Tuntuu, että pienestäkin pierusta pärähtää housuun. Mun pärähti vähän maha tuossa kuralle, mutta ainakin kyrmeleen maha, kun mä söin semmosia, mä söin tollasia lihapullia, yritin syödä tänään, niin Butkers, meatballs, Butkers, meatballs, niin tommosia yritin syödä tänään, en tiedä, onko ne raakoja vai mitä ne oli, mutta kyllä kiertää mahassa, ette te usko, kuinka määntää mahassa ja kyrmeleen. Hirveä tunne. Nyt on muuta noroviirusta liikkuu tässä. Oikein vääntää mahassa niin, että lähtee jo. Mä ajattelin, että nyt se pyräyttäisi kunnolla tuo pöntöllä, mutta ei tuu mitään. Niin kuin maha olisi ruikulilla. Kohta toi raijuusto ja hermasalatti luikauttaisi maan taas kuntoon. Oho, mitä siellä tapahtui? Tunnetut lääkkeet, perunasalatti. Hermasalatti luikauttaisi maan taas kuntoon. Oi saatana! No mikä voi jumaloita, tää kusee. Nyt täytyy lopettaa tää kusee, tää meikäläisen paketti. Meni housutkin, saatana. Vähän meni maha kuralle, kun mä lihapullia söin, niin oikein kiertää ja kirvelee mahaa niin, että lähtee. Se välillä tekee sen, että se vääntää niin, että tuntuu, että olisi paskat housussa, kun se vääntää. Mutta ei onneksi pahasti. Club meat! Club! Mitä voi? Jos vääntää mahaa, niin miten voi tuntua, että on paskat housussa? Mä en ymmärrä. Yritän ymmärtää, mutta mä en vaan ymmärrä. Mä oon tämmönen pompulakin täällä, että saatana vittuun, eli saatanasti. Oho, jatketaan. Meat. Mikähän tää sitten on? Sanoiko se, että club meat? Club meat. Mikähän tää sitten on? On kyllä hienostunut tapa. Miksi se juo tolla tavalla? Nyt mä sanoin siinä, että miksi poliisit otti meikäläisen kiinni, kun oltiin juopottelemassa. Ja sitten yhtäkkiä sinne tulee poliisit ja ne rupeaa ihmettelemään meikäläistä. Ja sitten mä rupesin ihmettelemään takaisin ja rupesin rähiseen poliiseille, niin sitten ne rupesi pamputtaa ja otti kiinni. Kun luonto päättää, että nyt tuulee, niin nyt tuulee. Ja ihminen ei voi sille mitään. Se ei voi muuttaa sitä säätä, että älä tuule nyt, kun minä haluan olla, että minä haluan ulkoilusään. Ihminen ei voi päättää sitä, minkälaisen ulkoilusään se, kun silloin kun haluaa. Jos ihminen sanoo, että nyt, että ihminen haluaa aurinkosään, niin se ei saa aurinkosäätä. Oho. Eha. Oho. Okay. Ei voi juoda samalla kuin katsoa, mutta pakko juoda onneksi kuitenkin, että näin. Sitten kun se näin. Niin sille ei nyt kerta kaikkiaan voi mitään. Kun luonto päättää, että nyt tuulee, niin nyt tuulee ja ihminen ei voi muuta kuin toivoa, kädet ristissä toivoa, että huomiseksi tuuli loppuu ja viikonloppuun mennessä. Näin. Mä oon kohta saanut tän lentsun pois tai tän yskäpaskan ja flunssan pois alta, kun on vähän vielä tätä yskää ja äänikin on tämmönen ihan perseestä. Äänikin on ihan perseestä vielä. Ja mutta toi inkiväärin maku on kyllä aika karsee. Se on niin karvas maku, että se oikein karvastaa kurkkua, kun sitä juotaan inkiväärin makua. Niin se oikein karvastaa kurkkua. Ei oo mun lempijuoma toi inkivääri. Se maku pitäisi olla lempeä ja oikein sellainen pehmeä, että jos mitään makuhaittoa, niin sitä ei olisi ilolla, kun hippulat vinkuu, mutta kun se on niin karvainen maku, että sitä ei juo erkkikään sitä makua kuin pakosta. Mä juon sitä vaan sen takia, kun mä flunssanen. Muuten mä en inkiväärijuomaa juo, en sitten kirveelläkään. Ei sitä kukaan maksa, kun mä inkiväärijuomia juon. Kaikkia, mitä ihminen tekee sitä välillä ihan, kun ei huvit, kun on pakko tehdä. Eikä se siitä hyödy yhtään mitään, mutta mä hyödyn siitä ton inkiväärin juomisesta sen, että mä saan flunssan pois. Tenssu tässä vaan on päällä koko. Oho, inkiväärin on erittäin hyvä ja itsekin flunssassa aina keitä vettä ja sitten vähän sinne inkiväärin ja semmoista ohutta slicea sekaan. Aika hyvä. Siihen voi lisätä myös sokeria sekaan, niin se
toimii sitten vähän niin kuin joku kurkkukarkki. Mutta jatketaan vielä. Pojan aika runsaasti on lenssu päällä tässä. Ja tunnetko lempäällä läpi, että mä saan flunssan pois? Pakko laittaa lenssu takaisin. Tässä vaan on päällä koko ajan aika runsaasti on lenssu päällä tässä. Ja mikä tuo asentokin oli semmoinen, että kohta tärähtää? No en tunne lempäällä läskiä. Jos se meikäläisä tarkoittaa, niin sitten kyllä. Jos se tarkoittaa meikäläisä, niin sitten kyllä. Mut muuten en tunne lempäällä läskiä. Jos se meikäläisä tarkoittaa, niin sitten kyllä. Tuossa on pikkuinen raivo. Oho. Oh. Tuli taas oven taakse lahjoituksia. Et en mä nyt tule mitään tällaista. Et varma. Suuri maantiede historia. Tässä on ihan saatavasti. Tämä oli neljäs osa. Tässä on koko sarja, melkein tätä maalaishistorian, suuri maalaishistorian kirjaa. Tätä on melkein koko sarja tässä. Ei ole meikäläisen luettavaa, pahoitteluni siitä. Ei ole meikäläisen luettavaa. Ei kiinnosta. Ei vaan kiinnosta lukemista. Maailman uhanalaiset eläimet. Ei kiinnosta eläimiä. Siellä voisi olla bengalin tiikerikin siellä listalla. Maantieteen historiasta, maalaishistoriaa. No niin. Ja sitten. Ruokakirja, ei kiinnosta, leiponkirja, ei. Mikäs kirja tää on sitten? Uhanalaiset eläimet, ei kiinnosta. Sitten joku suuri historian maailmankirja, ei. Ei kiinnosta, niin ei kiinnosta. Tuntuu, että ei hirveästi nuoret kirjoja lue. Ne räplää älykännykkää ja älytablettia ja tietokoneita ja pelailee Fortnitea ja CS:ää ja tuo ES:ää niin mistä lähtee. Eikä kirjoja nyt heittelee kirjoilla vaan vesilintua, että ei kiinnosta. Ja nykynuorten lukutaito on mitä on. Se on aika, voin sanoa, että se on vähän säälittävä nykynuorten lukutaito. Mutta ei voi mitään, sellaista se on, kun on vaan pelit ja sun vehkeet. Ei voi muuta sanoa kuin huhhuh ja vielä kerran huhhuh. Tässä on kirjoja niin saatanasti, että en mä nyt lähde kaikkia nyt availee. Toi meni vähän jo yli hilseen, toi kirjallisuus. Meni vähän yli hilseen, mutta tää on ihan loistava. Suosittelen näitä leffoja. Itse sitä kyllä kovinkaan kauan aikaa, kun mun tyttö halusi tämän Totoro. Se näki julisteen vanhempien luona tästä Totorosta, ja sitten hän halusi tämän, niin tämä sitten hänelle on hommattu. Erittäin hyvä. Siinä Niilo oikeassa. Sopii myös hyvin lapsille. Että hyvä Niilo. Siitä se lähtee. Ei muuta kuin Totoroa katsomaan, vaikka Onnin kanssa. Sittelen katselemaan. Tää on loistava leffa. Näitä mä kirjastot joskus lainasin. Erittäin loistavia. Tää on ihan loistava tää piirretty. Tää ei oo ihan lasten, vaikka tässä on toi kolme tossa, kolmonen on tossa, niin tää ei ole niin lasten piirretty kuin olla ja osaa. No joo, no ei se nyt, no on se, kuitenkin aika lasten piirretty. Tomatine, hei, tomatine, onneksi sitä voi tänään ottaa kunnon paikkarit voi tänään vetää viinassa. Tuosta varttiin vain yhden jälkeen, niin voi pitää sellaisen paikkarit, että päiväunet, että heikkoja hirvittää, kun meikäläinen ottaa paikkarit. Niin sinne heikkoja hirvittää, pistää päiväuneksi. Niin. Viikkoon en ole käynyt kohta yhtään missään. Niin kyllä tulee pukamia ja vakuuhaavoja, kun meikäläinen makailee niin saatanasti, että on pakko päästä liikkuun. Kun sä lähdet pyöräilemään, niin yhtäkkiä sulla on hyvä pyöräilijä, sulla on hyvä vaihde. Sitten yhtäkkiä sulla on niin saatana raskas vaihde. Itsestään vaihtaa, niin että sä et pysty pyöräilemään ollenkaan. Et pitää kaikki ylämäet taluttaa niin saatanasti kuin pyöräilee. Niin siitä ei tule yhtään mitään, kun yhtäkkiä nyt kähtää vaihteet raskaalle vaihteelle. Ja sitten kun huollossa on sanottu, että vaihteita ei saa vaihtaa, kun ne on paskana. Ja maksaa niin saatanasti niiden, kun vaihteet korjataan. Niin kello olisi varaa korjata vaihteita. Jos on 21 vaihteiden esimerkiksi fillari ja vaihteet paskana, niin minä sä nyt korjaat vaihteet, kun ne maksaa. Ne maksaa aika saatanasti. Ei kellään ole varaa nyt tässä tilanteessa korjata fillarin vaihteita, että 21 vaihdetta korjattaisiin kuntoon. Niin maksaa, kun ostaisi uuden fillarin. Ne maksaa aika saatanasti vaihteiden korjaaminen. Tämä semmoinen tapaus.
kun menee vaihteet paskaksi, niin ne menee paskaksi ja sitten ei ole varaa korjaa. Pitäisi olla kunnon hommissa, pitäisi olla semmoinen työ, että varmasti saisi pätäkkää siihen verran, että olisi varaa aina laittaa fillari kuntoon. Että jos sä haluat lähteä, jos sä harrastat pyöräilyäkin, niin se maksaa. Ai milloin meidän töihin? Ei. Niin, totta. Niin. Kyllä se varmaan joku satainen varmaan uppoo niihin vaihteiden korjaamiseen. Tai se pyörähuolto ei se halpaa ole, mutta on se halvempaa kuin 4K-kamera. Olette sellaisia töitä, että ihminen nauttii ja on hippuna pinkuen menossa töihin. Ja tekisi sitä työtä mieluummin kuin olisi kotona. Niitä ei vaan ole. Se on kyllä totta. Oi oi, mitä herkkuja! Kaalikääryneet! Ai. Nyt mulle olisi tälle päivälle kaalikääryneitä! Nyt vedetään kaalikääryitä naamariin. Aika iso mälli vielä täällä on. Tämä kasa tässä on kaikki katsottu läpi, menee videoliikkeeseen. Ton laatikon tosta lähtee videoliikkeeseen. Ja tämä laatikko tässä pöydällä lähtee videoliikkeeseen. 1, 2, 3 pahvilaatikkoa ja naisten kassi lähtee videoliikkeeseen leffoon. Naisten kassi. Mä kyselin kyytiä, mutta mä saan vasta kuukauden päästä. Olisi mahdollisuutta lähteä videoliikkeeseen, kun ei ole kuskia. Ei ole autokuskia, kuka lähtisi, kenen, mistä mä... Missä se videoliike? Jossain Kuubassa? Mitä vittua? Tai Tampereella? Laittaa... Tarviiko niitä kaikkia vielä kerralla? Saisin kunnon kuskin, kun ei bussilla pysty, että ei voi julkisilla kulkea ja viedä 3 pahvilaatikkoa, 1 naisten kassi leffoja videoliikkeeseen, niin ei bussilla pysty viemään. Kuukauden päästä olisi ensimmäinen mahdollisuus ehkä päästä viemään leffat videoliikkeeseen. Kuukauden päästä, ajatelkaa, kuukauden päästä! Ja sitten olisi ajokortti, niin mä luikahtasin autolla sinne äkkiä sen liikkeeseen. Mutta kun ei ole ajokorttia, enkä itse ole autoilija-ihmisiä, niin sen takia ei ole ajokorttia, kun en itse ole autoilija-ihmisiä. Jos mä kuljen jollain kulkupellä, polkupyörä tai julkiset, millä mä kuljen, minä en autolla itse, jos mä autokyydin saan, niin se riittää. Mutta muuten mä en autoon koske. En itse aja. On vähän vielä tätä yskää ja äänikin on tämmönen ihan perseestä. Äänikin on ihan perseestä vielä. Se olisi ihan jees, jos inkivääriä voisi juoda yhden kupposen tästä. Se meni niin myöhäiseksi toi mekäsen nukkuminen, kun joutui istuun pöntöllä. Mä istuin sen verran pöntöllä, ettei mitään rajaa. Mä ajattelin, että vetääkö vessa, kun istuin pöntöllä. Ajattelin, että nyt menee vessa tukkoon, kun on paskalla. Vaan joskus meillä on myös töistä, kun on vetänyt illalla jotain chilipizzaa, jalapeno-pizzaa, ja sitten jollain naga-soosilla tehtyä tai höystettyä tomaattikastiketta sinne pohjalle, niin pitänyt 7 lähteä töihin, niin sitä on vielä vähän 20 vaille istuttu pöntölle ja röpöttänyt siihen malliin, että kyllä mietti, kerkeekö töihin. No hyvin sitä kerettiin kyllä sitten kuitenkin, mutta pyllyä poltti koko matka. Mutta siitä huolimatta jatketaan nyt tässä videon katselua. Tämä näköjään aika lopussa. Oli kyllä semmoinen olo, että jonkunlainen olo on nytten ja ei muuta kuin... Kai sitä pitää lääkärille soittaa, että tutkii ton pään. Tarvitaan päivityksiä, että voitko ottaa nettiominaisuuksia. Päivityksiä. Mun mielestä ne päivitykset on perseestä, uskokaa tai jälkää. Ne rassaa pientä ihmisen mieltä. Ensiksi on ladattu päivitys 1.12, sitten hetken päästä. Ei se ollutkaan, se oli paskapäivitys, niin pitää päivittää 1.13, jota ei voitu päivittää. Alkaa tässä usko mennä, hermat on kireellä. Tällaisia päivityksiä. Miksi pitää koodailla niin saatavasti? Eikö yksi kerta riitä, kun sä oot päivittänyt kerran ja se riittää? Ei se tarvii miljoonaan kertaan päivittää. Sä pitäis nyt lopettaa se saatanan koodaaminen, ettei tarvi päivittää niin saatanasti. Jos sä oot kerran pelin asentanut ja päivittänyt kaikki ominaisuudet kuntoon, niin sit se pitäis toimia jatkossakin niin paljon, kun sä pelaat sitä. Joo, tässä menee ainakin 3 tuntia, kun ton mukaan menee ainakin 3 tuntia, niin kun se on päivittänyt.
ei kerkiä lääkäriin. Aamussa täytyy soittaa sinne, että jos sitten heti yhden jälkeen pääsis lääkäriin. Jos sitten mahdollista, mutta aamulla mä en kerkiä. Aamulla en kerkiä. Nyt kun olen sairastanut, niin ei tarvitse taas vähän aikaa sitten sairastaa. Näin. Juuri näin. Se oli hieno. Se oli hieno. Muutaman kerran menen lentää kokikset suusta tai loppuu happi, mutta ei siitä sen enempää sitten. Kiitos Pottapään Paulille tästäkin teoksesta ja jatketaan ei kovaa vauhtia eteenpäin tätä maanantai-päivää. Ei muuta kuin moi moi.